Tervetuloa ensimmäiseen kanavan videoon. Tänään me maistellaan paskoja tuotteita. Kumpikin kävi Kouvolan ja raastamassa niitä. Tänään ensimmäisenä tuotteena on raakasipuli. Yeah, boy. No se on kuorissa. Vaan minä kuorissa. Mene tuohon videoon. Mene tuohon videoon. Ei jumalauta. Pura se oikein iso paha. Tää tulee maistuu ihan paskalta, se voi sanoa. No niin, pureskää. Mä tykkään sipusta. Hyi. Tähän muutakaan voi sanoa. Suoraan rantsua hyi vittu. Mielasit sä sen? Mielasit sä sen oikeesti? Mä oikeastaan on. No niin, oliko se hyvää? Anna arvosana. 1 iston naama kautta 5. Ensimmäinen minun ostama tuote. Isto Kuosmoselle luomukookosmaata. Ainesosat. Puristettu luomukookospähkinä 65%. No, testissä. Nyt korostaa. Haju. Ai. Hyi vittu. Mistä se sai? En mä tiedä. Hyi saatana haista. Saatana. Toki se on nukaha. Ei, sitä tämmönen pitää. Vittu. Oon maistanut sitä. Tässä kunnolla. Tässä kohtaa. Ensin sekoitetaan. Sitten maistetaan. No mitä? Tää on hyvää. Eihän. Onks tää mukaan hyvä? Nyt on tässä. Hyi saatana. Ihan oikeesti, tuo oli ihan paska. Mä en saanut vittuumassa. Äkkiä vähän. Oikein legit ei ollut paha. Armoksena 1/10. Jopa 4,5 kautta 10. Ite sanon tälle 2 kautta. Hyi vittu, tuo jälkimaku oli ihan kanssa. Se alkumaku ei ollut paha, mutta se jälkimaku, hyi vittu, meinas tulla oksen. Katsotaanpas miten jätkä räjäyttää persettänsä. Siinä oli saatana. No niin, seuraava tuote olisi sukaatti. Mikä vittu se on? Ei harmonta hajua. Te vittu tää avataan Se on harmaata aamusta, tai nyt tähän. Mä olen kanssa. Näin. Haju. Ei toi oo paha. Ei oo niin paha edes.
Ai tää varmaan edes kovin pahoja on. Tuossa on ihan jukkakermi. Mä en tiedä mitä noi on. Vähän tyyli, että... Sitrinen juttu on minäkin. Vähän hyvää. On? 4/5. Vähän hyvää. Ei tuu edes oksennusrefleksiä niinku tuossa kookosmaissa. Tää mun ei edes pitänyt maistaa. Mä googletaan mitä sukaatit ovat. Tässä tietopläjäys. Venätkaa sekunti. Tässä on muurahainen. Yi vittu mitä tosta muurahaista tuli. No, mitä tuli? Ai se ihan perkele. Mä puristelen tää muurahaista. Sukaatti on gandeerattu sitruunankuori. No. Joka sopii hyvin leivontaan. Kokeile sokeroituna sitruunankuorta myös ruoanlaittoon. Nämä oli hyviä. Ne oli. Hyvä tuo. Arvaa mikä on se. Tällainen hassu hauska juttu kuin vege-soijaruuhe. Miksi kahtelet kaltoin elämäni mun, vaikka kaikkeni on? Tää vittu. Sitruuna ja pippuri. Säilykkeessä. Ei jumala. Käyttö valmiina. Vege-soijarouhe. Oot sä tosissas? Hyvä. Korkkaus. Perkele. Vittu. Söt tää. Saan. Mitä? Tää on legit hyvä hajuna. Oh. Tältä näyttää. Vege-soijarouhe. Mä en tiedä yhtä miltä tuo edes maistuu. Mä menen vaan ennakkoon. Tarkennon nyt. Tässä ei tarvitse. Tää tuoksuu legit kanaa. Onko tää kannaa? Se ottaa soijaruuhe päästä. Haistaa. Ja vittua, se on se ihan kanaa. Mitä kannaa? Miltäs maistuu? Tämä maistuu hyvin öljyisellä. Arvosana. Hyi vittu. Niin sinun vuoro maistaa. Ei kun ota et noin vähän. Vitun nössö. Ota enemmän. Tämmönen Onhan tää ihan hyvä. Tämä tehdään. Syödään seurakuntatalon pihalla autokatoksen takana. Vittu soijarouhetta. Vittua mä saan nää kädet. Välillä siltä vissiin ne. Kato sitä rekkuja. Miksi vittu mä en omaa? Mitä mä teen? Onko sulla enää tuotteita? Ei oo. Se on sivu. Minun tuote sitten viimeinen tuote. Luomu limettimehu. Limetti on kyllä ihan hyvää, mutta tollanen niinku täyskuu. Oletteko katsoneet ihan just minun videota, jossa he juovat limettimehusotteja? Tämä on juuri sitä samaa. Mä tiputan mitään sun suuhun. Tässä on tämmönen. Tuollainen niin. Mä saan sitä hyvin. Onko minä aikana? Älä. Tää on hyvää.
Sanotaan nyt saatana ihan suoraan viimeistä. Limetti on hyvän maku. Mutta saattakin olla ihan kipperi, sillä se kirpeää, niin se on hyvä. Se tämä Red Bullikin on hyvä. Vai ai. Tässä siihen. Ei se noin paha oo. Jumalauta. Laita hyvää menemään. Hyi. Miks mun leuka ei rupes koskee? Laita kamera, kun sä ruikin. Se oli hyvä. Vittu. Ai vittu mun leuka. Seuraavaksi viimeinen, mutta ei vähän. Kornu. Ei, korny. Oho, mitenkä päin tää on? Korny marsun mälli. Ja tää on muuten bonuksena. Tämä on vain minulle. Niin. Katsokaa miten hyvän näköistä tää on. Tarkennapa. Miksi tää sun puhe ei tarkenna? Koska. Haista. Nyt on hyvä tuote. On tämäkin. Mä rupesin vaan juomaan tätä, unohdin kokonaan. No se on. Arvosana tälle kornulle 17/10. No niin. Kiitos kun oli... katsoit videon. Niin. Kiitos kun katsoit videon. Tykkäys. Ja tilaa kanava. Tilaa se kanava. Niin saatataan tehdä jatkossakin tämmöstä paskaa. Syö paskaa. Mokko.